200 metrillä tuo 19.75. Se riittää kaikkien aikojen tilastossa vasta sijaan 10 ja sitä varmasti Usain Bolt mielii tänä iltana Ateenassa parantaa. Tyson Gay on listan kakkonen Michael Johnsonin jälkeen. Gay juoksi viime kesänä 19.62 ja se on lähimmäs mitä ikinä ollaan Michael Johnsonin huikeaa maailmanennätystä päästy. Katsotaan miten mennään sitten tänä iltana Ateenan Ciglitiriassa. Näin päästään liikkeelle. Usain Bolt, aika raskaan tuntuinen lähtö, valtavan isokokoinen juoksija, lähtee sieltä radalta 6. Saavuttaa sitten piskuisen miehen rinnallaan. Katsokaa näiden koko eroa. Brian Chinga ja Usain Bolt. Näin painaa Usain Bolt ylivoimassa johdossa. Mies tulee etusuoraan hirvistäen, runnoen väkisin. Yleisö nousee täällä jo seisomaan. Se aavistaa, että kova aika on tulossa. Ja sellainen tulee 19.67. Todella kovaa pinkoa Usain Bolt. Ja suotta ei hehkutettu. Näin Ateenassa järisee ja tärisee. 200 metriä Usain Bolt 19.67. Uusi loistava kisaennätys. Maailman tilasto kaikkien aikojen vitoseksi noustaan tuolla ajalla. Oma ennätys paranee 80 19.67. Valtavan hurjassa kunnossa on tämä isokokoinen jamaikalaisjuoksija. Ja on siinä sitten, että muina miehenä ei tässä mitään. 19.67. Ihan mukava ilta Ateenassa ja näin kisaennätys uusiksi Usain Bolt. Ensin nähtiin Darren Robles 110 aidoissa kisaennätys ja sitten Usain Bolt näytti todella hienoa. Ja katsotaan uudestaan, tätä kelpaa katsella ja yleisö asiantunteva, mutta kohtalaisen vähälukuinen kreikkalaisyleisö nousee seisomaan tässä etusuoran päässä ja se aavistaa, että nyt tullaan kovaa. Ja katsokaa, tämä on hauska kuva. Brian Chinga, piskuinen 160 ja risat. Mies tulee siinä Zimbabwen mies ja sitten lähtee omille teilleen Usain Bolt. Aivan täydellisen loistava viimeinen 100 metriä. Siinä jätetään 20 metriä muuta joukkoa ja Bolt painelee aivan ylhäisessä yksinäisyydessään. Huikea juoksu. Chingai ja sieltä myöskin Brendan Christian on juoksu 2, Chingai 3, mutta aivan omassa rauhassaan ja omassa sarjassaan on tämä mies Usain Bolt. Ja on muuten mielenkiintoista nähdä sitten, kun tullaan olympialaisiin, että voisiko tässä olla vaikka kaksoismestari. Tosin yhdellä miehellä ainakin tiedän, että Yhdysvalloista saattaa olla siihen pikkasen niin sanotusti nenän koputtamista, eli Tyson Gay. Satasella. Kyllä, satasella on paineli tuossa tuulikisassa vielä maailmanennätyksen alle 9.68, mutta se on tietysti jo 4 metriä tuulessa. Hieman eri juttuja. Tässä Tästä vähän irvistää Usain Bolt. Tyylikäs juoksija, pitkä juoksija. Lähtökin on hyvä, mutta lähtö ei ole miehen missään tapauksessa sellaista parasta osaamista. Se kuitenkin kestää, kun saa tuon rungon liikkeelle, mutta sitten kun lähdetään rullaamaan, niin siinä muu joukko jää ja nyt jäädään 20 metriä vähintään. Usain Bolt jättää muita ja pistelee sitten maaliin. 19.67 varmistuu vielä voittoajaksi ja se on myöskin tämän kauden maailmantilaston ykkösaika ja hikinen on tunnelma kentällä. Hikinen on myöskin Heraustamossa. Alkaa tämä lämpö vaikuttaa ja myöskin kentän kiihkeät tapahtumat tässä vaiheessa käydään katkolla ja sen jälkeen palataan sitten kentälle ja sitten nähdään muun muassa naisten kovatasoinen 400 metriä ja sitten painellaan sitten jo keskimatkoille sen jälkeen. Mark this year.